Joo, tuossa hetki sitten toteutui yksi semmoinen elämä aikaisista haaveista. Tuli hommattua semmoinen pieni eräkämppä tuo pohjoisista ja sinnehän piti saada sitten joku tämmöinen mökkilelu. Ja YouTube ihmeellisestä maailmasta, kun se katteli näitä survival-videoita sun muit, niin löytyi muutamasta tommonen. Elikkä tommonen pistooli, varsijousi tai mikä liian onkaan. Perfect Line ainakin myy tommosta samanlaista. Tosta merkistä en tiedä, olisikohan tuossa joku, mikä lienee. Koira pitää ihan omaa elämäänsä tuo. 80 paunainen. Ettei mikään ihan lelu. Tosiaan jotkut käyttänyt ihan tämmöisen survival-välineenäkin tätä. Jotaan mitä paketista löytyy. Mä en ole avannutkaan tätä vielä. Onks tää nyt semmonen unboxing video. Sieltä löytyy jänne ja kolme nuolta ja itse vermes ja siinä on vähän varanuolia. Ihan kiva tuntuna käteen. Onks tää, en tiedä onks tää muovia vai puuta, mutta ihan hienosti loppupelis viimeistelty. Katsotaan millaisen saadaan kasa. Lapa on siellä ja ilmeisesti se tulee tonne. Työkaluja löytyy. Lääköjä väärinpäin. Olisiko noin? Luulisin, että tää tulis näitä. Kun sä kierrät siihen. On hyvä. Tämä ei ollut ihan kauhean köykäinen homma.
säädettävä takatähtäin korkeus- ja sivusuunnassa. Viritys tapahtuu ilmeisesti tästä kahvasta. Näin joo. Nyt kokeillaan millaisen osuu. Tähän ekaan testiin, niin epärä laittaa kuin muutama metri matkaa, mutta katsotaan kuinka käy. Läpäisy on melkoisen hyvä. Yllättävän hyvä sanoisin. Tarkkuus ei välttämättä niinkään ole. Kokeillaan pitempää matkaa. Nuolet on kevyitä. Kokeillaan sama paikka, mutta pikkasen pitempää. Eka nuoli lähti ihan keturalleen, mutta no, pari jälkimmäistä oli kyllä niin kuin ihan ok. Pidimme taas matkaa. Niin, siinä olisi 16 metriä. Se on vähän niin kuin pistoolilla. Tosiaan ampuisi yhdellä kädellä. Joutuu ampumaan. Tai no, millaisen ottaa. Normipistooli, jota ei oikein luonnaa. Vedetään suussetti. Jees, eli 16 metriä.
täysi tuohon. Ampuminen ei mennyt ihan putkeen. Melkoiset tuuliherkkä peli. Taiwanis näköjään valmistettu tämä. Ja Poelan Archer on näköjään niin kuin vissiin. Onko valmistajan nimi tai merkki. Mutta ihan kiva tämmönen mökkilelu. Nyt pitää lähteä hakemaan sitä just nuolta, mikä meni hukkaan.